mutta me ei varmaan nyt päästä tuohon kirkkoonkaan sitten sen kummemmin. Vai päästäänkö? Kyllähän meidän kaikki luutattava on tietenkin. Hetkoinen, mitäs kaikkea täältä löytyy? Pitäis jossain vaiheessa katsoa, mitä kaikkea mä saan jo craftattyykin. Mekin löydetään tää kuva. Se on täällä lukittuna, mutta... Jep. Hyvin ajateltu, Eda. Eiks täällä ollut se... Kone. Se on tossa kaiken alla, se luukku. Mun mielestä tässä oli se luukku, että pääsee sinne maalla se käytävä. No, eikä täällä sitten muuta meille. Me ei lähetä siis ilmeisesti tutkii joo tuota kirkkoa sen kummemmin. Vai hetkinen, no me jotkin tästä päästäis. Ei näköjään... Näköjään tonne, niin mikä hyöty tästä nyt oli sitten? Mä kuulen se. Hetkinen. Mikä juttu? Miksi... Tippiks se jotain tiputti? Nääs. Onko se tuolla ylhäällä? Mä en nyt muista sitä tarkkaa lokaatioa, mutta... Ilmeisesti me päästään vaan tällä vähän kuuleen sitä. Eikä sen enempää. Mistä sun? Aha, tääkin on tukittu. Okei. Se on jännä, kun ne on hävinnyt siitä sitten, kun Leoni tulee tänne. What the hell? Ja kyllä tässä nyt joku ajatus on. No mikä? Mä en nyt meinaa tajuta. Pääs mä hyppäämään jotenkin. En. Mitä hittoa nyt tää haluaa tää peli minusta? Tää ei oikein tarjoa nyt mitään etenemismahdollisuuksia. Tuo alhaalla sitten jotain. Mä menen sinne. Vai siis pitääks mun... Mihin mun pitää edes mennä? Siis läheks mä tonne... ihme villakeen nytte? Mä en oo varma asioista. Ollenkaan. No, mä menen sinne sitten. En tiedä, onko se oikea suunta. Okei, kyllä täällä jotain elämää. No niin, tervepä terve. Ja heipä hei. No miksi nousitte kaikki ylös? Ja vielä samaan aikaan. Hei. Ei. Ei käydä käsiksi. Ala petää sitten. Päästetään vähän. No, kaveri oli nyrkkeilijä selvästi. Morjesta. No niin, pojat. Rauha. Mä ymmärrän, mä hottis muija, mutta nyt jotain rajaa. Eiks niin? Tipahda. Hei, mitä löydettiin lasit? Mistä... Saankohan mä jostain tässä valikossa ne lasit päälle? Jos mä menisin pausevalikkoon tyyliin. Tutorials extras. Ashley's. Mä en saa niinku... Mä ajattelin, että mä saisin Adalle jonkun. Kans tommosen. Kivan jutun laitettuun, mutta ei sentään. En tiedä, saako sitten myöhemmin. Katsotaan. Tänne päin. Oi. Niin, sitten vaan maihin siitä. Ha?
Ei, mitä? Purskeles, kun menikin muuten elämät pieneksi. Onks tossa tollanen? Sitten tosta noin. Älä saakeli nyt mene takaisin, kun käy tässä. Mulla on muuten käsikranaattejakin vaikka kuinka paljon. Onkohan tässä mitään järkeä, että mä menen tänne nyt? Noi. Vieläkö sä elät? Kuoliks sä? Joo, tos mappi taas. Ei oo mitään jäänyt. Jäänyt tonne keräiltävää. Päästäks me nytten sinne kattoo, että mikä on Leonin tilanne. Hei, mersantti! Nice! Hey, stranger. So what are you buying? You've picked quite the place to set up shop, stranger. Aye. And look what it brought me. Well now, let's make our first time doing business a no okei, okay. Katsotaas nyt kun me ollaan kuten ekaa kertaa tässä. Well done deserves payment in kind. Yeah. Got some saatiin sekin tos tehty. On sale, stranger. Tässä on trade. Oliko sitä tradea jo aikaisemmin? No katsotaas nyt ensin pailista. Eli... joo. Why not try your hand at a new gun, stranger? Might save your life. Täällä on special offeri, mutta meillä ei ole tilaa sille. Täällä on vaikka mitä mä voin nyt näyttää nää, mitä täällä on. Case upgrade. Paljon meillä on rahaa? 24 000. Aa, niin täällä on näitäkin muuten. Näitä olisi kyllä kans ihan fiksu pistää siihen laukkuun kiinni. Oliko siinä kaikki? Okei. Okay. Sitten mitä muuta? Katsotaas tune uppi. Repairi nyt. No, kyllä mä haluun. Knife needs care, everyone. Easy work. Oli se pakko ottaa repairi siihen, vaikka rahaa menikin aika paljon. Sitten me saadaan kehitettyä sitä. Oho. Sitten saataas tätä pistooliikin. Tänne sais kaikkea. Mä näytän nää nyt nopeasti vaan läpi. Mä saatais myytyä juttui, mut mun tarvii nyt kattoo, että saaks mä yhdisteltyä näitä. Sitten on tää trade. Mä en jotenkin nyt muista tämmöstä trade juttua. No ehkä joo, kun täällä käytetään näitä, eiks ollu spineleitä nää tämmöset timantit mitä löytyy. Mutta nyt mä näytin noin läpi. Mä otan hetken miettiäkseni, että mitä mun kannattaa ostaa, niin palataas kohta. No niin, nyt on joitain päätöksiä tehty. Mä näytän vielä tämän kuitenkin, että mä yhdistin tähän noin timantit. Niin myydän tämä. Mä myin kyllä kaikkea muutakin tässä jo, jotka oli vain ja ainoastaan myyntitarkoituksiin. Ja... sitten me saatiin siitä jonkun verran rahaa. Niin mä kehitin tätä puukkoa. Mä kehitän sitä nyt ton verran vielä tosta noin. Ja sitten mä ostin tän punisserin. Siihen me ei saada nyt mitään kehitysjuttuja. Ja sitten mä kehitin vähän tätä meidän riflejä kans. Mitäs muuta sitten trade-osiossa. Tuo näkyykin, mä ostin uuden salkun meille. Se tiputtaa enemmän resursseja. Sitten mä ostin tommosen avaimen. Mä en tiedä kuinka usein niitä sitten tulee, mutta saadaan sillä sitten jotain auki. Ja sitten mä ostin tän kartan, että me löydetään noin. Kaikki aarteet. Oliko siinä kaikki nyt, mitä mä tein?
Voipi olla, että siinä oli. Joo, hyvä. Ei, okei. Tallennuksen mä jo teinkin. Joten nyt voidaan vaan jatkaa. Mä pistin sen pistoolin, joka me kerättiin aikaisemmin, niin mä pistin sen nyt talteen tonne Storakeen. Nyt on tuttu ääni. Täällä on Aare. Jaha, ja sitten vähän Suomen sommiin. Sementen Peppo. Hallita. Jos maksat sitä, on joidenkin mielestä epätavallista, että Isidro päästi minut menemään. Siitä lähtien, kun tuo mustassa viitassa oleva peto iski minuun jollain, olen tuntenut oloni oudoksi. Olen alkanut nähdä asioita, nähdä visioita. Taivas itsessään näyttää toisen maailman taivaalta. Jee, siinä on seottu sitten oikein kunnolla. Tässä sitten oli vielä toi, toinen osio. Ja sitten se juttu tulee. Vain nyt niitä on monia, satoja. Mestari, pyydän sinua, ole kiltti. Onko mitään keinoa paeta tätä kauhua? Mielenkiintoisia ajatuksia näillä kyläläisillä kyllä. No niin, sit voidaan jatkaa. Katsotaan tuleeko lisää luettavaa, mutta tolla tavalla mä nyt koitan noin vetää aina, että saadaan kuunneltua, mitä siellä höpistää. Ajatella. En tiedä kuinka se on järkevintä leikkailla sitten editoidessa, kuinka nättiä siitä tulee, mutta tulee nyt mitä tulee. Katsotaan sitä sitten jälkikäteen. Okei, täällä ei sitten muuta. Tää on kyllä tuttu paikka. Sadler, the leader of the cult. Hullu mies. Toivottavasti siihen ei törmät. Ei vaan kyllä me siihen varmasti törmätään. Se nyt on ihan pöhkö, jos ei törmättäisi. Kyllähän... Tai no ei sanota mitään. Jos ette ole katsellut tuota main storya, niin mä viittis hirveästi siitä sanoa, mutta toisaalta oletan, että kaikki on sitä pelannut, jotka tätä nyt katselee, niin se on sitten vähän voi, jos jotain lipsauta. What the hell? Hetkonen, löysikö se taas mut se yksi? Jaha. Se on hyvä kysymys. Mikä? Fight the Black? Mikä se on? Wow. Ah! Saakeli. Ei mä pääse ihan joka puolelle tässä. Mä en pääse oikein mihkään. If you have a knife, you can parry attack. Joo, no tää on ihan tuttu juttu. No mutta ei, ajoitus oli surkea kerta kaikkiaan. Aha, okei. Mä en saanut siitä kuitenkaan jatkohyökkäystä. Idiot otettais taas vastaan. Miten mä tästä selviän? Hei, ai saakeli soikoon. Okei, nyt mä pääsen vähän iskeen edes. Sitten ei hirveesti ollut kyllä hyötyä. Olisiko mulla mitään parempaa asetta? Ai saatana! Okei, nyt mun on pakko päättää kyllä tosta tollanen. Ai saakeli. Teet on joka puolella. Ai. Okei, tää ei oo kyllä hyvä ase tähän ollenkaan. Ai saakeli, siinä on sun seellä. Seellä väistö.
Äiti. No voi perskeles. Nyt mulla kyllä meinaa loppu ihan kaikki. Ekuip. Hei tässä. Oli kiinni va. Okei, koitetaan sitten heitellä niitä, jos mä saan se käyttöön. Ohi meni, loser. Oh shit. Okei, äkki. Lataa se pyssys. Mihin vittoon se nyt meni taas? Sä oot vissiin oikee. Sä et ollu vissiin oikee. Herra jumala sentä. No mitä? Hitto kun mulla on tota elämää niin vähän. Oi. Äkkiä kimppuu, ei saa auta mitään. The fog, it's getting thicker. No voi helvet. Ei, älä nyt jää herran jumala jumiin yhtään mihkä. Noniin, pää lähti irt. Ai saasta. Noniin. Kuole pois. Ei sitä lähellekään. Mikä saatana. Erota teistä kukaan kukin. Okei, sä olit ainakin oikee. Nyt meni puukko hajalle. Mene pois sit. Jes! Vihdoinkin. Aha, rupas päätä särkeä kesken kaiken. Ei hyvä. Joo, lähden menee. Loseri. Pärjää mulla. What is wrong with me? Sitä ei tiedä kukaan. Okay. Now for the village chief's house. Ensin vähän luuttailua. Täällä oli kuitenkin aarteitakin löydettävänä. Hetkonen, eikö tossa ollut haulikko siinä Leonin jutussa? Ne vaan ilmestyy tänne sitten myöhemmin. Mä muistelisin, että täällä olisi ollut jotain ansalankojakin. Mutta ei kai nyt sitten vielä. Mä kyllä ihmettä, että missä välissä niistä tulee, jos ei ne tässä välissä tullut. No, ei ihmetellä liikoja. Tosta noin. Täällä sitten mitään muuta ollutkaan. Okei. Jotenkin vähän kuulostaa siltä, että Eidalla ei mene nyt kauhean lujaa. Ihme kohtauksia tulee. Laitetaan kaikki ikkunat paskaksi. Meillä on grappling hookki, me päästään ihan mihin tahansa me halutaan. Tässähän oli joku aarremesta tuolla Leonilla, mutta siihen me tarvittiin silloin apuri, mutta Eida ei tarvi kenenkään apua. Saisi me unlockkaan tää ovi. Jo jää. Viedään vaan kaikki aarteet Leonilta. Eikö hetkinen, Leoni oli täällä jo.
Niin, koska se kello soi. Ja Leoni enää täällä ole, se on mennyt jo eteenpäin. Kuulemme jo mielestäni käytiin. Tässä tää kellotorni. Okei, tää on vedetty sileeks. Tänne ei oikein pääse. Sitten mitäs täällä päästäis me hetkellä, kun täällä me oltiin jo. Mun on varmaan pakko katsoa sitä kartalta kohta, että missä ne aarteet nyt olikaan. Eli mä siis löytänyt ne jo. Ainakin sen yhden mä löysin. Eikä täällä muuta. Uutia kyllä löytyy. Hyvä niin. Päästään varmaan Mersantille vielä uudemman kerran ostelemaan juttuja. Mit siltä tuntuu? Burning flesh. I thought I'd left that life behind. No joo, aika nasty. Ei kyllä muista enää ulkoa ihan kaikkia kohtia, missä Leonillakin esimerkiksi noita aarteita oli. Tänne ainakin päästiin silloin. Et kuin ennen. Meillä on ollut tuolla vielä yksi alue tutkimoti. Jaha, tästä ei päästäkään mihkään. Mä luulen, että me mennään vähän niinku taaksepäin siihen nähden, mitä Leoni meni. Leoni meni johonkin tänne. Tänne päin. Se on ihan väärin muista, niin tänne. Otas tää talo. Mä en taida ostaa Eidalle tota haulikkoa. Mä luulen, että tää on siistimpi tyyppi vetää noilla konekivääreillä ja semmosilla. Otas nyt eteenpäin ja oikealle. Tarkoittaako se tätä rakennusta tässä olisi? Taas nyt mistä mä pääsen tonne. Mä tulkitsin, että tässä rakennuksessa saattaisi olla joku aare vielä. Onko nyt olen oikeassa? Ah, tossa. Noni. No nyt saatiin käyttöön tätä small key heti. Ehkä näitä onkin hyvä ostaa, koska tuntuu, että ei välttämättä löydy noita avaimia ihan joka paikasta. Rotten. No ihan syötävän näköistä vielä, ainakin Pasi Viherhalun mielestä saattaisi olla. Ai ai, mitä herkkua. Vähän kalapuikkoja ja ranskalaisia, mitä kaikkea siinä oli. Siinä on Viherho. Käykää ihmeessä katsomassa. Jos ette ole nähneet, niin järkytytte, millaista paskaa ihminen voi syödä. Ei millään pahalla, mutta kuitenkin. Onko se sitten niinku ulos vielä joku? Mistä se pääsee? Ihan kaikki varmasti otetaan. Mä voisin tietysti pikkasen editoida tällaista juoksentelua pois tästä. Mä sitten jatkossa todennäköisesti luuttailen nää ihan ilman kuvauksia nää aarteet. Hetkonen, eikö mä nyt oo siinä tilassa? Onks täällä jotain? Siinä. Noin. Ja sitten hetkonen, tuollakin olis vielä jotakin. Mikä mun suunta? Eikö se tänne päin luultavasti olis? Vai onko? Kirkko on tossa. Me ollaan täällä. Okei, tehdään sillä nyt, että mä käyn hakemaan noikin tuolta, jos mä nyt pääsen. Ja kun mä muuten pääsen vissiin. Tossa on nuo esteet. Tässä näin.
Sitten mun on mentävä Mersantin kautta vissiin johonkin. Nyt on jotakin hämärä. Tää sanoo, että head for the villa receives manor. Eikö se ollut taaksepäin sitten niinku tavallaan? Hetku, niin missä on taaksepäin? Se on täällä. Aina vaan sekin tie on niinku tukittu. Mä pääsen. Eiku hetku, niin tästähän se oli. Peräs nyt kattomassa. Mä luultavasti pääsen ehkä tällä alueella takaisin sitten. Jos siellä nyt jotain löydettävää meille on. Ladataas pyssy. Oliko siinä jotain? Tässä oli kyllä Leonilla tallennusmesta mun muistaakseni. Katotaas nyt, joo. No mitä hittoa nyt? Oh, ei kun niin joo. Unohtanut tän kohan ihan täysin. Hei hei. Se lähti vaan Aidan perä. Löytääkö se meidät? Rupesko ottaa niin vaan päähän, että lähtee menee. Ei kyllä se taita. Se jotain aisti. Sen verran voi spoilata, että toihan ei jää meidän hoidettavaksi tässä osiossa. Subterrent. Okei. Okay. Olipa se, en tiedä, jotakin tuntui lyhyeltä. Katsotaas. No siitä mä sain kaiken maailman juttuja. Joo, noilla voi ostella sitä kaikkea kivaa ekstra valikossa. Okei, no kyllä siihen kuitenkin näköjään tunti meni. Mutta mä nyt tossa varmaan pyörin aika paljon. Tuli se yksi taistelukohtaus, niin se oli vähän haastava se. Näkyyks tässä mitään muuta? Ei tässä kai sitten muuta. Mä koitan vetää aina, kun mä istun tämän pelin pariin, niin Subterrain kerrallaan. Ja katsoa sitten, kuinka pitkiä videoita siitä tulee. Ja näin. Ja ehkä seuraavalle kerralle mä koitan vähän nostaa vielä noita grafiikka-asetuksia, kun FPS kerran on noin korkealla. Yli satasessa, niin otetaan vähän laatua vielä parantaa videolle. Mutta nyt meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja muistakaa liittyä myös Discordiin. Ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on moro.